Go. Mitä? Ei ole nyt! Ei ole. Niin! Perkele! Oota!
saatana. Jumala, jonkin sortin viini kautta viina. Ei kossu. Ja juokaa se, vuodattakaa Jumalan veri, siunataksenne avioliittonne. Ja Hillalle tuli, anteeksi Annalle, tuli vähän härskin paljon sitä, mutta... Lapissa vaan. Kaikki tietävän Jumalan todistukseksi. Joo. Julistan teidät! Avio... puolisoksi ja aviopuolisoksi. Kaikki tietävän Jumalan katseen alla. Voitte tehdä jotain, jos haluatte, mutta minun mielestä nämä sotit on ihan tarpeeksi.